Mitä Arra tuli hommat? Puskulevyt on kuule. On kuule nastarenkat. Joo, sitä pitää. Sitä pitää ruveta tuota. Pikkusen suoritetaan pesua. Vanha kone, tässä on semmoinen jännä haju. Saa sanoa, että haisi se oikeastaan aika hyvälle. Kävin tuota... saatana. Täällä on itikot kyllä. Ihan älyttömiä. Kävin tuota... eilen tuota... perkele! Hakemassa. En tiedä. Tämä on tuota... tehopesupinellä. En tiedä. Lähteekö tällä mitään. Suiskutetaan nyt kuitenkin. Oho! Joo. Tästä tuota... kopasta... lähteekö se käy? Se on soiva peli. Helvetin hieno. Joo, pitää sitä varmaan vähän se tuossa tutkastella. Joo. Tästä kyllä sipostella. Tästä pitää sipostella. Muistetaanpa. Nyt se loppuu perkele tuo. Joo. Tyhjää.
Lyönpä siihen reikän. Ei räjähtele tuolla roskiksessa. Joo, niin. Niin sanon tuota, että tuossa korkissa on pikku reikä, että se on se suurin murhe tässä. Tulupahis sillä olla möklättä. Suoja pitää tietysti olla tässä puhalta. Tuohon se pitää tehdä se peltin. Tiedä mitä tästä kehittyy. Sitä pitää suunnitella. Joo.